Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin kesän 2023 neljännen osakilpailun päätöstä. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on täällä mukana selostamassa Rauli Randy Savel. Ja ai, että mitä herkkua meillä taas Arttu on tarjolla. Kärkikamppailu. Kärkikamppailu ja on kyllä tiukka. Joo. Saanko tehdä ennustuksen? Saat tehdä ennustuksen. Minä väitän, että se kaveri, joka selviää seuraavat neljä väylää parhaiten, tulee voittamaan tämä. Hyvä ennustus. Eli nähtäisiin siis väylän 13 alussa. Vai 13 väylän jälkeen? 13 jälkeen. 13 väylän jälkeen, joka johtaa, niin voittaa. Niin. Tämä on minun ennustus, koska se on se loppu, niin se on kuitenkin verrattain helppo. Ja siellä mä luulen, että jos päästään johtoon, niin sitä osaa pelaaja kuin pelaaja, niin suojella sitä johtoa siellä. Mielenkiintoinen ennustus. Siellä on kuitenkin aika kinkkisiä juttuja siellä lopussa tarjolla ja kaiken näköistä harmia. Mutta otetaan tuo mukaan tuosta muistiin tuo homma. Väylä 10. Tässä on heti ensimmäinen väylä, joka voi tuottaa kärkiheittäjillekin yllättäviä haasteita. Kyllä, tämä on juurikin. Tämä on siis helppo, mutta vaarallinen väylä. Joo, nähtiin viimeksi tässä samalla väylällä kaiken näköisiä epäonnistumisia ja sitä kautta niin muun muassa johto sija vaihtui tässä väylällä. Severi ensimmäisenä hyvin tarjoaa suoraksi menevää kiekkoa, mutta vähän on vajaa. Sieltä ei birdia oteta. Ei oteta, ei. Sitten Justus, joka pystyy hyvin taas tuossa etuisin loppupuolella kirimään kiinni kärkeä. Kyllä, nyt saatiin. Jaa. No se on. Meinasin sanoa, että no sinnehän se meni, mutta eihän se mennyt. Se on vielä 10 metriä vajaa. Toki putti on. On. Teemu laittaa tosi hyvän näköisen heiton, jossa tuo puuosuma ei ihan kamalasti haittaa. Ringissä. Joo. Siinä saattaa tuo just tuo yksi mäen tuolla tuossa keskellä. Varmaan on just siinä. Sitä jommanaattiin viimeksi, että niitä joulukuusia tuolla radalla. Niin. Korkean näköinen heitto on Juusolla. Ja se jäi sinne vajaaseen parinkymmeneen metriin. Taitaa olla jopa enemmänkin kuin 20 metriä. Tää on ihan lähestymisheittoja ja tarkka pitää olla. Muuten tuuria mukana. Tuuria mukana. Siitä olisi voinut pian joutua maksamaan ison kalaa. Ison kippiksen. Joo. No Severillä ei auta paljon muuta kuin lähteä korille viemään. Yritti kuitenkin. Aika hyvä runi oli vielä. Ja eipä siinä. Tuossa sen näkee tuota mentaliteettia. Ei pelkoa. Joo, just näin. Voitosta pelataan. Justus ylärimaan ja tällä kertaa ei lähtenyt rollaamaan. Ei. Justus on antanut tässä parin kierroksen aikana niin runtua tuolle omalle jalalle. Siinä on pakko olla pari mustelmaa. Joo. Taisin tosi paljon ampiaisia. Tai noita pitikoita niin. Säärellä. Ja hei. Teemu laittoi pöydin sisään ja tällä tavalla kiristää otettaan tuosta johtosijasta. Muille on pelkkiä paariputteja tarjolla. Ja sieltä varmaankin naputellaan pois. Ehkä pienenä yllätyksenä pelasi kuitenkin pikkusen alle paarin tämä. 2,9 keskiarvolla pelasi finaalikierroksella väylä 10. Joo, no en mäkään siis, että niin tässä niin voi olla sillä huonolla tuurilla saa jotain pokeja tähän. Niin. Mutta ne, eipä juuri muuten, niin se on vähän. Se on kuitenkin 100 metriä, jossa on niin melko avointa sitten se lähestyminen. Ilmeisesti Lauri Lehtinen ottanut tähän kuitenkin sitten punaista korttia. Siltä näyttäisi. Jopa onko kaksin kappaleinen, että ihan väärässä on. No. Olisiko ollut -4? Mä muistin, oli -4. Suottapa joo. Väylä 11, par 5. On tosi paljon tilaa tässä. Ja koko matka alamäkeen. Eagle ei millään tavalla ole tosiaan niin kuin poissuljettu tässä. Mutta eipä ole isotkaan lukemat. Mitkä on meidän eväät tälle väylälle, Arttu? Lihaa ja perunaa. Lihaa ja perunaa Pateen muistolle. Teemu lähtee aivan liian leveltä hakemaan ja ei nyt maksa kamalan kovaa hintaa. Ei kamalan kovaa, mutta sanoisin, että nyt on semmoinen paikka, että ne birdi on kyllä
kyllä se ovi saattoi mennä kiinni. Voi olla tosi vaikea. Kyllä erinomainen kakkos- ja kolmosheitto pitää saada, jos mennään pöydin tuolta ottaa. Myös Severi lähtee hakemaan aika leveitä, mutta tää on liian matala. Ja Kutrol. Se voi mennä auttiin. Ei se. Ei, meni. Hirveet rollit otti. No, mutta se oli kyllä, niin kiekko tuli pahimmassa mahdollisessa kulmassa tuonne. Ei ollut ilmaa siinä. Justuksella ei ainakaan liian matala. Tää näyttää itse asiassa ihan täydelliseltä avausheitolta. Ja piti koko matkan keskellä. Ja eikä tule liian pitkälle. Nyt voidaan olla niillä Eagle-paikoilla. Kyllä. Katsotaan se Juuso, joka kyllä on tässä ihan räväkkiä heittoja tarjonnut. Sieltä lähtee taas kovin korkea. Riittääkö alivakaus? Ei riitä. Joo. Ihan suotuisa puuosuma, koska vihreä lippu heilahtaa. Tuo, jos olisi antanut vapaasti feidata tuonne, niin luultavasti ei olisi ollut vihreä lippu heilus. Melko varmasti joo. Severillä, korjaan Teemulla, niin varmaan vähän helpotti oloa tuo Severin autti. Joo. Se kuitenkin on siinä se pahin kilpailija tällä hetkellä. Niin... Hyvin sai pelattua tuonne pelipaikalle tuosta, ja siitä voi ehkä vielä korille päästäkin seuraavalla heitolla. Ja taisi Teemu tuossakin saa alussa sanoakin, että hän tarkkailee näitä muita pelaajia. Kyllä. Fui. Severillä oli tosi hyvän näköinen drive tuossa tulossa, mutta hankalaan paikkaan kyllä joutui. Erittäin paha paikkaa. Eikä paljoa päästy eteenpäin. Juuso, ihan hyvällä paikalla. Mä oon tommonen... Joo... Onko tarpeeksi pitkä? Ei ollut. Jaa. Metsään mentiin, mutta pelattavissa sanoisin. Joo. Sanoisin, että tuolta... Matkahan tosta ei oo enää varmaan kuin 50 korille. Joo. Kyllä tossa mä luulen, että ois... Kämmenelle se Eagle-linja. Rystylle ei kyllä ikipäivänä. Mutta hei. Paitsi rollerilla ehkä. Fiksusti pelattu. Joo, Justus ottaa siinä. No miksei sitä ottaisi, jos helppo pördi on tarjolla. Niin. Niin ota ihmeessä. Just näin. Severin ongelmat jatkuvat. Itse saan myös tässä tämmösiä... Tuleeko PTSD-tä? PTSD-tä. Tästä väylästä, että... Joo, puita on paljon ja ne on isoja. Teemulla kolmos heitto. Ja tää jos onnistuu, niin päästään vielä birdille. Onpa hyvän näköinen heitto. Voi, siihen viimeiseen keskelle väylään jätettyyn joulukuuseen. Niin. Mut se on putilla. Se on putilla. Siihen nähdään, että minkälainen avaus oli. Niin... Joo, siis parhaimpia mahdollisia lopputulemia kuitenkin. Voi ei. Severillä on jälleen kerran puuto isoja ja keskellä väylää. Tästä on tulossa... Nyt haisee pökäleille kyllä ja voi olla isokin pökäle. Joo, ei kyllä tässä on aamu- ja iltakakkaa. Että... Saatiin se oli hyvä. Korille. Ei, tää ei sentään jäänyt tuohon kuuseen. Mm. Sitten Juuson kolmosheitto. On haastava. Ja siihen. Onko sulla kuule tietoa, kuinka monta Eagleä tälle väylälle on tullut? Kyllä on. Koska ne... Minulle nyt tuli tässä mieleen, varsinkin kun kahtoi tuota Teemun peliä, että ne... Ehkä tässä on se oikea peli pelata lyhyemmälle tuo avaus. Koska mä en oikeastaan... Niin sitä Eagleä varten? Ei, kun birdie. Niin. Koska ne kaikki, jotka on heittänyt tuonne pitkälle, ongelmia. Joo. Ja kaikki, jotka on sitten vähän epäonnistunut ja jäänyt siihen alkuun, niin aika mallikkaasti pelannut tämän väylän loppuun. Joo, ihan totta. Jos meitä ihan ensimmäisellä kierroksellakin Lehtisen Lauri niin. Heitti autti ja silti otti aika vaivattoman näköisen paarin sieltä. Joo. Niin tota, joo. Minä kyllä ostan. Tälleen niin kuin lyhyemmälle heittämänä pelaajana, niin mielelläni ostan niin. Tämän. Teemu valitettavasti ei saa puttia sisään eikä sitä kautta birdia, mutta paari on kuitenkin kortissa hyvinkin varmana. Justukselle putti. Nyt oli huono putti. Oli semmonen, ei ollut roppa mukana niin sanotusti. Joo. Että vauhdilla vaan käellä tökättiin. Vähän semmonen jännittynyt kehon kieli. Severille kaksi olisi pökäle sieltä. Juuso puttaamassa paaria. Oho. Pokia. Hei, auto.
Näin tuotti vaan tämä väylä yllättävän paljon vaikeuksia meidän kortille. Joo. Odottamatonta sanoisin. Mutta tää nyt on väylä, jossa niitä kaikennäköisiä tapahtumia voi tulla. Ja niin kuin nähdään, niin Teemu Talikainen minus 15 edelleen kuitenkin kärjessä. Kiitoksia yhteistyökumppaneille. Tosiaan kysyit tuosta, että tiedänkö montako Eagleä tuli, niin vastaushan oli siis 3 tässä finaalikierrokselle. Ja voin nimetkin luetella. Siellä on Mikael Häme, Jere Kuusinen ja Eeka Köli. Joo, ja tämä tieto nyt kertoo minulle, että ne ehkä ei sinne kannata lähteä hakemaan sitä. No näin, voisi ajatella. Sitten vähän rennompaa avausta. Perus haiseri. Mitä liet tuossa olisi nippanappa 100 metriä, jos joo, sitäkään mitä siihen haetaan. Ensimmäisen suorituksen teki Teemu, joka oli ihan kelvollinen. Oikein kelvollinen. Eikä justus tarjoaa samanlaista sinne perään. Vähän pitempänä. Haastaako takaa metsää? Ei. Ei. Tosi hyville paikalle. Erittäin hyvä heitto. Ja. Sitten Savonlinnan nuori sankari. Juuso Timonen kanssa. Korke. Onko hyvä vähän sisässä? Eikä ole. Itse olen vähän sisässä. Se on oikein hyvällä paikalla. Siinä se on tiin vieressä. Ihan ok paikka. Viimeisenä Severi. Katsotaan. Se on aika hurja, että ne Severi on tällä hetkellä siis paartuloksessa. Jep. Mutta silti pitää kiinni 3. sijasta. Ja avaus meni vähän pitkäksi. Joo, tuo on. Väällä oikeaan reunaan ja sieltä on tosi vaikea päästä korille. Sanoisin, että nyt on vaan baari otetta. Se on niinku, pelaat sen nyt vaan hyvälle paikalle ja mietit birdiä seuraavilta väyliltä. Mitään niinku ylimääräistä ei tässä vaiheessa kannata tehdä ja eikä se verteekään. Se on ihan hyvällä paikalla. Fikrustit pelattu. Se on hyppyputti enää korille jälleen tosta. Juuso pääsee hyökkäämään. Ja lähtee hyökkäämään, mutta on liian sisällä. Ja autissa. Voi pojat. Voi pojat. Siinä ei kyllä vaan kiekko lähtenyt oikeaan suuntaan. No niin. Vakaa kiekko kädessä. Anheuser kulma, ylämäkeä ja kovaa. Suoraan puuhun. Ai ai. Hei, tossa on niin kun idea oli ihan oikein. Kyllä. Kyllä minä otan, jos olet tuolla oikeassa laajassa, niin tuo on se heitto, minkä otat. Sillä pääsee aika hyvin korille. Minäkin 2 kappaletta pördejä kuule nappasin. No. Siinä oli justuksella varsin hyvä drive, mutta pikkusen olisi vakaampi kiekko tarvittu. Että se olisi joo. Oliko sama virhe ekallakin ja toisella kierroksella? Saattapa hyvinkin olla. Muistelisin, että oli tämmöinen. Teemun 3. heitto. Pörrökestas. Varmaan Teemu itsekin yllätty, kun näkee tämän videon. Että joo, kuinka lähellä se olikaan. Joo, se oli todella hieno yritys kyllä. Severi yrittää samanlaista. Ja nätisi siihen korin viereen. Joo. Siellä pari paaria ollaan ottamassa. Nyt on. Tää on siis paarputti. Joo, Juuso erittäin vaikeassa paikassa. Ja siihen aivan korin viereen. Okei, sieltä tulee. Ja täten Juusokin tipahtaa tasan paariin. Tää on justuksen birdie putti. Käytännössä mahdoton.
Ja odottamaton virhe kyllä. Oli se vaikea paikka. No, ei se ole virhe, se... kun tämän laittaa siis. Niin, no joo. Ja laitettiinhan se. Hyvä. Justus ei sen kolmosväylän jälkeen ole pokeja ottanut. Ja se on ihan hyvä merkki yleensä tällä radalla. Severille tuommoinen 6,2 metri parputti siinä. Vähän joutuu haitaria asettamaan tuonne kuusikkoon. Ei haitannut. Tästä päästäänkin. Joo, Teemulla on ihan rutiininostelut tästä paariin. Juusolle boki valitettavasti tältä väliltä. Teemu Talikainen on tällä hetkellä aika hyvässä johtoasemassa. Lauri toki on ihan kannoilla. Joo, ja ottanut tälle päälle birdin selkeästi. Kyllä. Kisa voitosta on kyllä hyvin tiukka. Se on mitä nyt ei haluaisi tällä off-väylällä sanoa, niin on, että ne Severin, Juuson, Justuksen, niin tällä väylällä pitää tapahtua jotain. Nyt jo meillä hyviä asioita. Hyviä asioita. Jos halajaa saada Teemun kiinni, niin tämä on se väylä, missä se pitää ottaa. Kyllä. Paari on jo hyvä tältä väylältä. Se on ok, mutta niin ei se varmaan riitä näille pojille. Tähän pitää saada pirkkoa, koska ne seuraavat väylät, ne sen pirkon saa myös Teemu. Luultavasti. Mutta nyt on niin kuin... Teemu käänsi vähän pikkusen tuonne väylän oikean reunan ja sitä kautta... Se kohta selviää, että onko siellä jatkopaikkoja hyvinkin. Justus, kova heitto. Tää näyttää paremmalta. Ja tää tulee... väylälle. Ei. Siitä ei pelaa. Aivan. Se jää just siihen sen kuusen taakse, mistä on tosi vaikea pelata. Joutuu jonkun upsihässäkän tekemään. Severillä hirmu alivakaa kiekko, joka menee kyllä reippaasti oikealle. Mutta ei tarpeeksi pitkälle. Joo, se tulee olemaan hankalassa paikassa, kyllä. Justus ainakin on korkea. Juuso. Korkea ja se jos feidaa nyt tähän keskelle väylää, niin siitä... Siitä jo varmaan pelaa. Erohan ei ole montaa metriä taas tuohon Justuksen avaukseen, mutta se pari metriä frisbeegolfissa monesti tekee kaiken eron. Severi oli tosi syvällä tuolla ja... Mutta linjamista pääsi heittämään pitkälle. Ja tosi pitkälle. Pelas sieltä metän läpi aika hyville paikoille. Severi on siinä teoreettisella vielä... iskuetäisyydellä. Joo, siitä on vielä ehkä birdin tehtävissä. No nyt Teemukin, niin elää pelaa sinne nurkkaan. Painat vaan metän läpi. No Teemu pelaa nurkkaan. Ja tosi ilkeästi tuohon männyn viereen. Siitä ei voi rystyllä heittää. Ei. Ja rystyheiton tuohon mieluummin haluaisi. Kyllä. Justus lähti rollerilla. En tiedä mikä se oli. No mutta se on keskellä väylää. Se on keskellä väylää. Ja Juuso. Tää on kyllä ihanteellisella paikalla. Näyttäis, että lipsati kyllä niin, kädestä aivan liian aikaiseen. Ja sinne tuli se hyvä avaus hukattua sitten. Mitäs nyt keksis? Katse on taivaalla. Korkea rolleri, ehkä. Sinne varmaan meni aukealle jonnekin. Toivottavasti. Justus on vähän matkaa tässä. Ja on paljon puita eessä. Mitä tehdään? Noin muuta kuin painetaan sinne. Hyvännäköinen heitto. Aavistuksen liian alivakalla kiekolla. Ei olisi paljon tarvinnut millejä siihen. Niin. Tämä oli kyllä tosi paljon pyydetty. Joo, totta kai. Kyllä Teemu siitä... No hei. Teemu palaa vaan kato. Ei yritä mitään lippu muuta.
Siinä oli niin kuin nyt oli hyvä kiekkovalinta. Joo, todella upea heitto. Vitsi, tosi hieno heitto. Ja nyt on aika helpon näköinen paari tulos siitä. Juuri näin. Ja... Severi lähtee hyökkäämään. Mites tää? Katoppas pojat tätä. Ja me. Se on birdie putilla. Birdie putilla. Voi pojat. Se mutta oli... tämän Severi tarvii. Joo, just näinkin. Juuso on kyllä hankalassa paikassa. Sinne taivaalle ja... No, ja vielä vähän hankala. Troublesit jatkuu. Mieti, ja kaikki tämä siitä, että yksi erheellinen kämmenen, lyhyt kämmenen. Siinä pitääkö kulman? Hyvin piti kulmaa. Hieno. No niin. Hieno lähestymisen. Oli erittäin hieno. Pienellä anhaiserilla. Ei se ollut helppo heitto. Joo, ei todellakaan. Justus. Metsi. Sinne ikävästi kuusen taakse. Vaikka. Siinä on reipas kymppi puttia jäljellä. Teemu. Helppo paari olisi. Joo, kyllä. No niin, nyt katsotaan. Severi. Tuleeko Severi vielä kamppailemaan voitosta vai? Minä väitän, että se on tästäkin. Ai. Ketjuja kutitteli, mutta aivan ei jäänyt. Kyllä mutta... loppuu väylät kesken Severille. Ai. Väyltä 13. Tuli kaksi birdia finaalikierroksella. Annetaanko nimiä näin? Annetaan. Pekka Hyvönen ja Teemu Lampainen. Onnittelut. Hyvä. Niin kuin nähdään, niin tämä 13 väylä niin on kyllä todella vaikea saada. Joo. Mutta tämä on niin... Tämä varmasti tulee tässä vuosien, vaan jopa ensi vuonna niin on parempi. Joo, Uskon näin. Ne on hyvin aktiivisia kavereita tuolla kippiksellä ja osaa kyllä tehdä hyviä väyliä. Joskin jättää niitä joulukuusia sitten. Kasperi Pakarinen ja Luukas Rokkanen -6 tässä vaiheessa kerrosta ja hyvää nousua tuolla porukassa. Väylä 14. Nyt alkaa vähän helpottamaan. Joo. No eipä tässä mitään kummempaa. Teemu heittää helpon heiton kenttää. Kaikki muut on haettava korille. Joo. Juuri näin. Teemu lähti hakemaan sinne kakkosrinkiin. Helppo heitto kenttää. Ja nyt Severi. Severi varmasti lähtee hakemaan. Se on parille. Pakko. Ei tässä nyt oo. Ei vaan voi ottaa paari. Pakko. Teho riittää, mutta... Kääntää hienosti ja sitten feidit sinne. Tarvitaan. Tähän on tosi hyvä heitto. 12 metriä pitkäksi. Antoi itselleen mahdollisuuden. Myös Justus saa heitettyä tonne asti. Mutta ei lähde yrittämään. Tämä on... Mutta toisaalta tuossa on estetön kakkosringin putti. Joo. Et ei se ole niinku huono mahdollinenkaan. Täs Juuso ei yritä. Aivan kenttiin Juusokin. Mä en tota niin... En keksi syytä, miksi ei lähtisi hakemaan. Toisaalta kiertue pisteet kuitenkin merkkaa, että sillä on kauden päätteeksi aika paljon merkitystä, että onko tästä kisasta ottanut kolmossia vai ysisiä. No oi. Erittäin hyvä yritys Juusolta. Lähteisikö Justus tarjoamaan samanlaista? Toivottavasti. Tämä on vielä paremmin. Sieltä ei aivan asu linjaan se. Kato, muuten muistatko mun ennustuksen? Kyllä, muistan. Se näyttää nyt aika hyvältä. Katsotaan, miten Teemu puttaa tästä. Ai mitä? Aika lähellä oli. Teemulle on silti, niin tuo on hyvä tulos Teemulle tähän väylään. On. Ja nyt tosiaan Severi tästä puttaisi birdin, niin siitä huolimatta on vielä 3 heittoa Teemua perässä.
Eikä onnistu siinä. Eikä onnistu. Kyllä tässä nyt näin on, että Severin on ruvettava taistelemaan sijasta 3. Niin, tietysti Billingössä nähdään, että kuinka, niin, kuinka lähellä Lauri. Lauri on ollut tässä. Että Laurihan edellisellä kierroksella taas avata nostolle, joo, mikä on aina jotenkin semmoinen mieltä hykeryttävä ajatus semmoinen 155 metrisellä väylällä, että saa kyllä koskaan niin kuin ees tuohon niin kuin kovinkaan lähelle. Joo. Lauri on paari ottanut. Siellä ne... No ei se tee mukaan kyllä voi ihan hengähtää. Ei. Ei todellakaan. Severillä on siellä muun muassa Valdemar Wiedgren, joka oli toisella kierroksella meidän kortilla, niin eihän se ole kuin yhden heiton ero tässä. Niinpä. Että ne kaikki paikat on vielä auki. Ja vaikka tässä nyt taputellaan Teemo vastaan Lauri kisaa, niin yksi epäonnistuminen Teemulle, niin tilanne muuttuu merkittävästi. Ja yllättäen Severi johottaa niskaa niin tosi nopeasti. Teemu, nyt ei, on täällä oltava tosi tosi vakaa kiekko. Onhan se. Erittäin hyvä heitto. Wow. Oli, se näytti, että ne, oliko jopa driveri? Oli heitti. varmasti nopea ylivakaa driveri tuo. Siis missä kulmassa? Tosi me näytimme, että tämä nyt epäonnistui täysin tähän heitto, mutta ei epäonnistunut. Se oli vakaa driveri. Ja häräsi liimme. Tuo antaa vähän sitä hengitystä. Oho. Ja sieltä lähti Severi hakemaan samanlaista heittoa. Onko yhtä paljon vakautta kiekossa? Eipä ole. Ja se on tuommoinen ikävä kakkosenkin putti sieltä sitten. Juuso. Ai korjaa Justus. Justuspa hyvinkin. Lähtee hakemaan flexaavaa heittoa, mutta flexaako takaisin? Kyllä. Kyllä. Ja aivan fantastinen heitto. Aivan mahtavia heittoja. Nämä on hienon näköisiä heittoja katsella. Että se on kuitenkin 143 metriä ja kaikki pääsee tuonne niin todella lähelle. Että kyllä tunnetaan kiekko. Tämä oli kyllä aika rajussa haiserissa lähti käestä minun mielestä. Ja pitkälle putille. Pitkä putti. Severiltä mun mielestä vähän ehkä yllättävää virhe tähän. Joo, siinä. No. Minä aika tyynessä kelissä pelataan ja joo. Oli hyvä haku tuossa Juusolla. Minä muistutin aina omille puulikavereille, että ne minua ärsyttää Minua ärsyttää tämä väylä, koska tässä pitää luottaa kiekon vakauteen. Aivan. Niin kuin, että se on aina yleensä toiminut tällä niin tavoin. Ja sitten jos se ei toimikaan, niin tosi paljon ärsyttää. Mutta tuollahan ei tosiaan ei lehtiväräjä puussa. Ei. Että on aivan ideaalinen auringonlaskukeli tässä heittää. Ja muita asioita, mikä ei väräjä, niin tuo Severin putti. Se oli aika komea. Se oli hieno putti. Sitten Justus puttamassa birdia ja hyvin sinne korin yläreunaan. Juusolla pari putti. Pitäisi olla ihan rutiinihommia ja onhan se. Sitä niin. Juuso ei valitettavasti ole tässä takaysillä oikein onnistunut. Lähellä on oltu, mutta aivan ei tullut. Ja Teemu, sieltä -6 ja sitä kautta vahvistaa kärkiasema. Niin, ja onko tässä Laurihan yhden väylän eellä? Niin. Joo, no tuossa tilastossa toki ollaan niin kuin väyläkohtaisessa tilastossa. Joo. Mutta Teemu tietää, miten Lauri on pelannut tämän väylän. Kyllä. Tässä väylässä on ollut yllättävän paljon haasteita. No, sielläpä itse nähdäänkin, että mitenkä. Lauri pelannut 3 kerrosta 3 niin tuonne samaan paikkaan. Ja mutta kaksi birdiä. Upea putti. Niin Teemu, tälleen. Niin. Mitähän siellä käy Teemulla mielessä katsella tuolta? Vilkuta nyt vähän. Hyvä, että saadaan vähän tuosta Laurestakin otetta tässä samalla. Aika hauska, että ne. Teemu, hyvännäköinen drive. Mutta iso pomppu sinne laittaa. Ei mennyt out.
Autti. Siellä on Autti. Ahaa. Siinä olisi nimittäin voinut... Siinä olisi nopeasti pyörähtänyt pöytä ympäri. Joo. Okei. Oletetaan, että Teemu ottaa tästä paaria. Joo. Parhaimmillaankin. Parhaimmillaan. Ja juuri katsottiin. Hieno drive. Severi, hieno, upea drive. Sieltä tähän loppua kohti pientä nousua nyt. Joo, tietysti kun näkee, että Teemu epäilys on tuossa vieressä, niin nyt heti sitten niin kuin haistaa veren. Joo. Siinä olisi kyllä Teemulle ollut, no se on ihan katastrofi, kun tuosta olisi potkassut Autti. Mutta se katastrofihan on vielä täysin tällä välillä tarjolla kyllä, että... Niin, se ei ole vielä poistunut. Ei todellakaan. Tosiaan, että... Justukseltakin aivan älytön. Aivan älytön drive. Hienoja tuommoisia ylikääntäviä heittoja hakee pojat tähän. Ja suoraa linjaa. Näytäisi Justuksellakin, anteeksi Juusollakin olevan ihan älyttömän hyvä, jos sieltä vaan kääntää... Noin. Se on 3 birdia tarjolla ja... Kato kuinka lähellä. Joo. Se on ihan siinä Autin viivalla. Nyt pitää... Teemulla oli hyvä tuuria siitä, että se ei mennyt Auttiin. Niin nyt sitten hyödyntää tämä hyvä tuuri. Ja tää on just se, mitä tässä ei saa tapahtua. Nyt menee tilanne jänneksi. Sanoinkin, että katastrofi ei ole vielä poistunut pelistä ja ei todellakaan ollut. Eli Teemu Talikainen. Parhaimmillaan bogey tulossa. No voihan se tietysti tämä. Voiko se? Voiko se saa? Herrojestas! Mitä? Herrojestas! Eikä! Oho! Melkoinen statementti kyllä tuossa. Tuohan on siis niinku 20 metriä ja toistakymmentä metriä nousua vielä päälle siihen. No kato nyt, sehän kahtoo ylöspäin ihan suoraan. No. En uskaltanut villeimmissä unelmissakaan, että ne... Voi vitsi, olipa hieno suoritus tällä ikäiseltä. Joo, minä kyllä olin jo ihan varma, että nyt tulee punaista korttia, mutta kuinka se hyvää punaista, niin sitä ei osannut vielä aavistaa, mutta että paari. No huh. Tuossa on mies kuule, joka haluaa voittaa. Joo. Voi vitsi, mikä putti. Ja mihin paikkaa. Mä en tiedä. Mä jopa joudun lainaamaan tähän väliin, niin. Koko kansan suosikki ja Tomi Tikkoa ja on kova. Mutta Lauri on sillä kuule kahden heiton päässä enää, että se on kärkikamppailu kahdelle viimeiselle väylle kaikkein kuumimmilla. Väylä 17. Ei ole mikään helppo. Helpommasta päästä, mutta ei mikään helppo. Niin siis sanotaan, ei tämä mikään automaatti birdi ole. Ei, me nähtiin edellisellä kierroksella tähän lähinnä epäonnistumisia. Juuri näin. Nähdään siellä Lauri puttaamassa. Onko tämä Laurin? Kakkonen vai kolmonen? Vai nelonen? Vai nelonen. Kakkonen. On siinä kyllä vähän kehon kieli näytti. Oliko? Ei, on vaikea sanoa. Kyllä mä luulen, että niin se oli bogeyputti. Mehän ei tiedä. Ei me tiedä, mutta se on mä luulen. Ihan mä vaan arvioin tuosta kehon kielestä. Tämä olisi mennyt avausauttien roppeilta tuohon korin niin vielä. Mutta mehän nähdään se ihan piakkoin. Justus laittaa sinne väylän oikean reunaan ja sieltä puuttuu vähän niin kuin se feidi ja sitä kautta päästään tuonne 14 metrin putille. Juuso. Nyt kun Juuso pääsi birdien makuun, niin nyt olisi hyvä jatkaa sillä samalla maulla ja tää on hyvä näköinen drive. Tää on hyvä. Noin. Mieletön. Siitä niin. Tee mulle mallia. Uusintanahan tämä voi kyllä katsoa. No tää tulee niinku just eikä melkein sieltä. Komeasti heitetty. Todella komea heitetty. Joo. Siis se on täysin mahdollista, että Lauri on heittänyt samaa heitä. On. Se on täysin mahdollista. Mä voin siis sitä kehon kieltä tässä luin. Joo. Että ei se minun mielestä kovin onnellisen pelaajan heitulta näyttänyt, tai putilta. Teemu lähti hakemaan tuommoista tosi ylivakaata kiekkoa, ja siinä on tämä riski olemassa. Kun se tulee haiserkulmassa alas, niin se lähtee rollaamaan. Ja siellä ollaan varmaan yli 15. Joo. Mutta voipi olla,
Teemulle riittää. Kyllä Teemu varmaan pelaa tähän alle. Kyllä se näyttää siltä, että kahtookin tuohon alas. Joo. Näin. On fiksu! Sitten Justus puttamassa birdia. Ja seuraavana Justus puttaamassa bogia. Kunniakierrokset otti putteri siellä. Severi. Birdi tästä tuntuu hyvältä. Ja onko se, jos siellä on... No se jäi. Annetaan peukut siitä. Tupla peukut, että ei lähtenyt mihinkään sitä, koska se oli tosiaan tarjolla tuossa, että se olisi ottanut niin sanotusti renkaat alle ja lähtenyt huitsin mäkkeen siitä. Tehnyt kippikset. Kippikset, kyllä. Vähän nyt kuule, kyllä kutkuttaa nähdä, mitä ne tilastot sanoo, kun mennään viimeiselle väylälle. Kyllä. Juusolle upea pöydi tältä väyltä kuitenkin. Voiko olla, että Lauri Lehtinen... Ei oo, se otti paari. Joo. Väylän 17 jälkeen halutaan kiittää meidän tukijoita. Osoitteessa patreon.com/discgolffinland voi liittyä meidän tukijoiden joukkoon ja sitä kautta päästään myöskin osallistumaan näihin kiekkoarvontoihin. Eli tässä heittoissa pelaavat Teemu, Severi, Juuso ja Justus on laittaneet nimmarin tuommoiseen hienoon discgolffinlandin kiekkoon ja sitä kautta sitten lisäävät tämän kiekon arvoa. Siinä lukee, että terve kori, tässä sinun nimesi. Nyt tässä tapauksessa terve kori, tässä Tomi Hietala. No niin, ei muuta kuin hyvä Tomi. Ja suuret kiitokset kaikille tukijoille jälleen kerran. Kiitos. Viimeinen väylä. Viimeinen väylä. Tarjolla on autteja. Se on kyllä, tämä on ja, hyvä lopetusväylä. Ja kori on tuommoisen kukkulan päällä tuossa, että siinäkin. Puttimissillä voi itselleen aiheuttaa kaiken näköisiä murheita. Elikkä jos nyt... Siellä nähdään Laurin kakkosheitto ja sehän on melko lailla täydellinen. Eli ymmärsinkö oikein? Lauri lopetti Bird tulokseen 15 alla. Kyllä. Eli... Teemulle riittää paari. Kuinka sinä lähtisit tuota purkamaan, Arttu? Jos olisit itse nyt tuossa tilanteessa. Olisit Teemun housuissa. Minä heittäisin. Ensinnäkin ne housut on niin pienet mulle, että tota, se aiheuttaisi epämukavuuksia. Ja luultavasti heittäisin tällä tavalla auttiavauksen. Siitä se lähtisi. Siitä se lähtisi. Joo. Saataisiin jännä kisaa, jos olisi. Laitsi, että jäiköhän Juuso jopa oli niin lyhyt, että se ei mennyt sinne auttiasti. Oho. Severi. Severi yllätti itse itsensä, että nyt heitti niin alivakata kiekkoa, että se... Minä luulen, että siinä yritettiin jopa iikliä. Luuletko? No kun tilanne on semmoinen, että jopa ehkä lähdettiin hakemaan. Voihan se olla. Koska sehän olisi riittänyt Severille kakkossiin. Niin. Teemu Talikainen, ladies and gentlemen, se on täydellinen. Vakaa kiekolla tuohon lyhyeksi. Eläviiti! Auttiin! Täh! Oho. Miten se pomppi noin paljon? Kaikki avaukset tähän asti, tuohon linjaan, ne on ollut pysynyt pelissä. Kyllä. Tuolla nurtsi ei ole skipannut ollenkaan. Ja autti. Ja Juuso heitto näytti menevän auttiin, mutta se ei mennyt. Mutta paari on vielä saatavissa. Paari on saatavissa. Mutta pitkää heittoa, tarkkaa heittoa vaaditaan. Tai pitkää, tarkkaa puttia vaihtoista. Juuso pisti melkein takaa auttiin, mutta ei aivan. Tämä heitto. Nyt katsotaan. Voi vitsi, menikin jännäksi Arttu. Joo. Paikaltaan heittää Teemo. Pikkusen ylikääntävä. Löytyy vakautta. Pysyykö kiekko? Pysy. Teemu Talikainen. Se on voittaja. Heinolan Pro Tourin voittaja. Mutta ei helpoimmalla. Ei helpoimmalla tavalla. Aivan mahtava oli tuo viimeinen heitto. Joo. Herranjestas. Tossakin olisi voinut vielä kiekkonosto pystyä rollata tuohon bunkerin auttiin, mikä tuossa eessä on. Vaikka mitä, mutta siis voi vitsi. Kylläpä saatiinkin mielenkiintoinen ja jännä kisa tästä. No, kyllä Heinola tarjosi ne hyvää frisbeegolfia. Joo, ja pakko sanoa, että tuo -16 voittotulokseksi niin on vähän ehkä näissä olosuhteissa, kuinka hyvä keli tuolla on. Mm. Niin sanonpa, että yllättävän pieni.
On, tosi pieni tuo tulos, mutta ne... Ei. Jaha. Nyt ei. Justus mureeni kyllä tässä viimeisellä väylällä pahasti. Siinä hävisi tosi monta pistettä ja aika monta euroa rahaa myöskin. Joo. Kaksi viimeistä väylää Justukselle kosti kyllä useamman sijaan. Minä toivoisin, että Pro Tour radat menis jatkossakin tähän eläviin. Ai. Ei vielä päästy radalta pois. Se, Juuso kahteen otteeseen hivotteli noita autteja, mutta ottaa sitä kolmannella heitolas. Tripla poki. Päätyy tulokseen plus 2. Ja yhteys miinus 7. Se on kyllä todella ikävä lopetus. Ja Juuso, lopputulos miinus 9. Finaalikierros 0. Ei varmasti ollut sitä, mitä odotti, mutta Teemu Talikainen. Siellä, Teemu Talikainen. Kyllä, Heinolan Pro Tourin voittaja. Kyllä on varmaan, mutta verenpaineet kohon. On varmaan. Hienosti pelattu. Joo. Nämä oli kyllä hyvät kisat ja toivoisin, että niin vastaavanlaisia kisoja tultaisiin näkemään enemmänkin Pro Tourilla, siis ratojen vaikeuden puolesta. Joo, mun mielestä on parempaa urheiluviihdettä, kun ei tule miinus 30. Mikä fiilis sulla? Koetko sä nyt mitään tunteita? No hyvä fiilis. Tätä ennen kuin mä oon voittanut kisoja, niin no junnassa, missä totta kai oli aika pitkä battle siinä, mutta sekin lopussa oli silleen, että vikalväylällä ei tarvinnut tehdä enää mitään. Tämä oli nyt siisti voittaa tälleen, että vikalväylällä eka... No vähän ehkä huono tuuri kävi skipissä ja sitten päädyin auttiin ja sitten piti onnistua siitä. Niin se, että pystyi onnistumaan ihan loppuun asti, niin se oli siistiä tänään. Kun nyt alkoi ilta hämärtymään, ruoho vähän kostumaan, niin se skippi vähän yllätti sut. Joo. Mutta sä sait pidettyä pään kylmänä ja heitit onnistuneen lähäritolppaa kiinni. Joo. Mikä fiilis oli nostaa putti sisään, kun sä tiesit voittaneessa? No, ei sitä fiilistä oikein voi sille hirveästi kuvailla. Että siistiähän se on aina. Ehkä... Nyt kun on voittanut aiemmin jo näitä kisoja muutama, niin ei se enää ole niinku ihan niin spessu. Mm. Totta kai se, että on pystynyt pelaamaan aina paremmin kuin täällä kyllä 111 pelaajan, paremmin kuin 110 pelaajan, niin ei se huonosti ainakaan mennyt. Iso voitto Belgian Openin jälkeen, niin mitä on tulevaisuudessa luvassa? No, Tampereelle ensi viikonloppuna. Sieltä toivottavasti taas vähintään podiumille. Mutta ei podiumille kannata kyllä mennä se voita, että mielellään voitto sieltä. Ja. Toivottavasti ainakin hyvää pelaamista siellä. Sen jälkeen on pari SM:t siellä Miron kanssa, käydään puolustamassa titteliä. Ja sitten on vähän vielä auki. Hmm. Että Intiin pitäisi lähteä talvella. Noniin. Sitten ensi kaudella taas isketään takaisin. Onko sitten tarkoitus lähteä enemmän ulkomaille myös tuonne Jenkkeihin mahdollisesti? Se on vähän auki. Että jos Champions Cupia pääsee pelaamaan majoria alkukaudesta, niin voi olla, että Miron kanssa lähdetään sinne pelaamaan. Hmm. Mutta todennäköisesti Jenkkeihin jonkunlainen reissu ainakin seuraavan vuonna. Nice. Hei, onnittelut ja ilolla oltiin mukana äijän Jep. kamerakortissa seuraamassa. Kiitos paljon. Onnittelut meidän puolesta Teemu Talikainen. Miinus 6 kierros riitti voittoon ja miinus 16 lopputulos on tosiaan tällä kertaa riittävä. Kyllä, ja siis niin kuin tuossa jo vähän höpöteltiin, niin mahtavat kisat. Joo. Ja tämmöistä viihettä me toivotaan lisää. Ehdottomasti. Pitää nostaa tuosta Kasperi Pakarisen miinus 9 kierros, joka on ilmeisesti uusi rataennätys tällä layoutilla. Nosti miehen 26 sijaa ylöspäin ja tuohon jaetulle 7 sijalle finaalikierrokselle. Joo. Ja tosiaan meidän heittoista Severi Saviniemi tuli kisassa kolmanneksi. Kierros tulos miinus 2. Juuso Timonen. Kierrostuloksella 0, yhteensä miinus 9, jaetulle 10 sijalle ja Justus sitten lopulta tipahti 14 sijalle, kun viimeiset kaksi väylää rokotti aika kovasti sitten. Aika kovasti, joo, kyllä. Ja seuraavaksi me nähdäänkin sitten varmaan kiertoepisteet ja nähdään tilanteen muutokset siellä. Nyt sitten Teemu Talikainen pomppas sijalle 9, Justus Harvi pikkusen korjasi sijoitusta ja Juuso Timonenkin nousi tuonne lähes kärkikymppiin, mutta Joonas Aalto kärjessä finaaliin Lauri Lehtinen kakkosena. No, hienoa tasaista peliä Joonakselta. Joo, voittoja ei ole tullut niin, mutta hei, koko ajan naputtanut hyvää tulosta ja
mahtavaa Pro Tour. Tämä onko meillä ekaa kerta? Viimeinen kisa ratkaisee, Arttu. Aivan, aivan. Tosiaan ei ole ennen ollut. Pro Tourillahan, jos en kamalan väärässä ole enkä olekaan, niin 4 parasta tulosta vaan merkkaa tuohon voittoon. Ja sitä kautta tavallaan esimerkiksi Laurilla on vielä aika paljon saavutettavaa tässä. Kyllä. Kiitoksia, kun katsotte tämän video. Oli mahtavaa olla teidän kanssa tätä Heinolan kisaa selostamassa ja kommentoimassa. Minä olin Hiltusen Arttu ja mulla oli mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.